Suoraan asiaan. Kuinka Maruin haikapa kannattaa upgradeata? Jaan päivitysosat seuraaviin ryhmiin. 1. Teho-osat, power upgrades. 2. Suorituskykyä parantavat osat, performance upgrades. 3. Kestävyyttä parantavat osat. 4. Kosmeettiset osat ja muu kilke. Kun kaasun paine pidetään vakiona, ylivoimaisesti suurin osa pistoolin tehosta tulee piipun pituudesta. Tästä lisää myöhemmin. Teho toki lisää myös aseen kantamaa, mutta aika rajallisesti. Pitkälle lentääkseen kuula tarvitsee kunnon takakierteen ja kuulan tulee mielellään olla raskas, yli 0,3 grammaa. Kantomatka tulee hyvästä oppikumista ja kammiosta. Esitetyissä ryhmissä on päällekkäisyyttä. Esim. Ensisijaisesti suorituskykyä parantava oppikammio on myös vankempaa tekoa kuin Maruin pehmeä sinkkivalos. Tässä videossa keskitytään ensisijaisesti tehoa ja suorituskykyä lisääviin osiin. Onko haikapaa pakko päivittää? Ei välttämättä. Sillä pärjää ihan hyvin lähitaistelukentällä pääaseena, mutta rakentelu on kivaa ja moni haluaa kohti suorituskyvyn äärirajoja. Minkälaisia päivityksiä aseeseen tarvitset riippuu myös siitä, mitä haikapallasi teet. Harrastatko jotain hienostuneempaa lajia, kuten Action Air-ammuntaa, vai oletko kuten minä, mätän lähinnä perus airsoftia. Pelikavereiden kanssa jahdataan toisiamme metsässä leikkipyssyillä. Minkälaista tehotasoa tavoittelet? Haikapa on helppo virittää liian tehokkaaksi CQB eli lähitaistelukentille. Taas vielä pari. Oho, 2,11 joulea. Virittämätön haikapa on turvallinen siinä mielessä, että lämpimälläkään säällä ei varmaan ylitä 1 joulea. Jotkut käyttävät haikapan päivitykseen jopa yli 1000, jopa lähelle 2000 euroa. Sellaisissa rakennelmissa suurin osa hinnasta tulee pelkästä kosmetiikasta ja kilkkeestä. Aseen suorituskyvyn voi optimoida kohtuullisella hinnalla. Käydään läpi päivitysosat tärkeysjärjestyksessä, eli ensin osat, jotka itsessään tuovat eniten suorituskykyä. Rakennetaan myös Maruin Gold Matchista edullisin mahdollinen versio, jossa tehot pysyvät CQB-rajoissa ja jossa suorituskyky on näissä puitteissa maksimoitu. Sitten sellainen pro-tip. Teho- ja suorituskykypäivitykset ovat niin sanottuja pienen riskin toimenpiteitä, eli todennäköisyys sössiä jotain pahasti on melko matala, koska kajoamme vain piippuun ja hoppikammioon. Luistin muu sisältö, eli suutin, blowback unitti ja niihin liittyvät jouset, niiden päivittäminen on astetta vaikeampaa, mutta hyvin tehtävissä. Aseen alakertaan ei kannata kajota, ellei ole oikeasti pakko. Sinnekin myydään kaikenlaista päivitysosaa, mutta miksi vaihtaa jotain, kun kaikki vielä toimii? Erityisesti Trident Spring jousen kanssa on mahdollista sössiä aika pahasti. No miksi ei voisi päivitysosien sijaan vaan laittaa vahvempaa kaasua tai hankkia HPAta ja säätää paineita kovemmalle? Maruin kaasuaseet on suunniteltu heikommalle kaasulle, duster gasille, tetrafluoroetaanille, koska Japanissa aseiden lähtönopeusrajat ovat tiukat. Vihreä kaasu eli propaani on meillä päin se peruskaasu. Se on tujumpaa ja käytön myötä haikapassa tulevat hajoamaan ensiksi suutin ja luisti, myös suuttimen palautusjousi kuluu puhki.
Vakiosuutin on muuten hyvä, eikä sen vaihtaminen ole välttämätöntä ennen kuin se vaurioituu. Parhaimmillaan päivitysosat nostavat aseen tehoja aiheuttamatta yhtään lisää rasitusta aseen rakenteelle. Näin on esimerkiksi pitemmän piipun kohdalla. Ilmatiiviyttä parantavilla osilla on myös vaikutusta tehoon, mutta se on huomattavasti pienempää. Netistä näkee, että joistain osista puhutaan teho-osina, FPS-upgradeina, vaikka ne todellisuudessa eivät nosta aseen tehoja. Esimerkiksi päivitettyjä suuttimia ja blowback-unitteja hehkutetaan tällaisina, mutta mulla ei ainakaan ole tiedossa yhtään päivitettyä suutinta tai BBUta, jotka todistetusti sellaisenaan nostaisivat lähtönopeutta. Ne ovat vaan kestävämpiä ja niillä voi käyttää vahvempia kaasuja. Päivittämisen alkuvaiheessa tekisin valinnan 2 vaihtoehdon välillä, jotka perustuvat hop-up-kammion tyyppiin. Maruin alkuperäinen kammio perustuu kammion vasemmalla puolella olevaan painajakäsivarteen, jota säädetään kireämmälle säätörullasta. Vaihtoehto 1a. Parannellaan olemassa olevaa kammiota ja hoppia. Tai 1b. Hankitaan vastaavalla mekanismilla toimiva päivitetty kammio. Painajakäsivarsikammioiden ongelma on, että varsinkin jäykempiä hoppikumeja pitkään käytettäessä käsivarsi taipuu aina ja silloin se painaa hoppikumia epätasaisesti. Tällöin pitkälle ammuttaessa nähdään, kuinka kuula alkaa kaartamaan vasemmalle. Vaihtoehto 2. Hypätään heti parhaaseen eli TDC-tyyppiseen hoppikammioon. TDC eli Top Dead Center tyyppinen kammio on sellainen, että paine tulee hoppikumille suoraan ylhäältä, aina tarkasti kumin päältä ja tasaisesti. TDC:ssä ei tapahdu kuulan lentoradan kiertymistä ja hoppikumiin on mahdollista saada vielä suurempi paine. Jos hyppäät suoraan vaihtoehtoon 2 eli TDC-kammioon, tarvitset siihen lisäksi vain hoppikumin. Päivitetyt painajakäsivarret, säätörullat ja iKey-kumipainajat liittyvät vaihtoehtoon 1, eli kun jatketaan painajakäsivarsimallilla. Tässä on Maruin vakiohoppikumi. Sen hoppinystyrä on pieni kuminyppylä, joka ei jaksa nostaa kovin raskaita kuulia. Yleensä 0,25 tai 2,8 on optimi. No miksi hopin päivittäminen on ensisijaista? Silloin voidaan käyttää raskaampia kuulia. Raskas kuula lentää pitemmälle, tarkemmin ja sitten ympäristön vaikutus, kuten tuuli ja kasvillisuus, haittaavat lentorataa vähemmän. Raskaampi kuula vaatii myös työntövoimakseen mielellään hieman enemmän tehoa kuin mitä Maruin aseissa on vakiona. Tärkein ensin, riippumatta siitä, onko kammio perinteinen vai TDC. Hoppikumi. Tällainen Maple Leaf Decepticons-sarjan sininen tai keltainen on oikein hyvä kovuusluokka, kun pyritään maksimissaan 1,2 joulea tehotasolle. Maple Leaf-kumeissa on pienen hoppinystyrän sijaan laajempi painokuvio, joka saa kuulolle vahvemman takakierteen. LA-kappa Customsin Flat-kumi on ainakin valmistajan mukaan ensimmäinen flatti pistoolille. Tietääkseni ei ole myynnissä EU-alueella, mutta käyttäjäkokemukset kertovat, että voisi olla vielä Maple Leafia parempi. Jos päädytään käyttämään perinteistä hoppikammiota, niin säätörulla. Hoppikumista saa enemmän irti, kun tiukemmin kiertyvällä säätörullalla väännetään siihen kovempi paine. Vakiorullat, vaikka Maruin, AV:n tai Vorskin, kiertyvät vain 180 astetta. Eli paine- ja käsivartta ei saa painamaan hoppikumia kovin tiukasti. Maple Leaf-rulla kiertyy lähes kokonaisen kierroksen. Sitten ääripäässä on joku 9-ballin valmistama, joka kiertyy 1,5 kierrosta. Kestävämpi painajakäsivarsi.
Säätörullan kiertäminen kireämmälle välittää paineen hoppikumiin painajakäsivarren kautta. Ongelma tosiaan on, että toispuoleinen painajakäsivarsi vääntyy, jolloin kumi painaa kuulaa epäsymmetrisesti ja lentorata kiertää vasemmalle. Tämän vuoksi, jos käytät painajakäsivarteen perustuvaa hoppikammiota, tämä osa kannattaa olla terästä, kuten Maple Leafin versio. Sisäpiippu. Piipun pituudella on suurempi vaikutus lähtönopeuteen kuin läpimitalla. Ja ainakin minun mielestäni on täysin toissijaista, onko sisämitta esim. 6,01 vai 6,03 milliä. Supertiukassa 6,00 millin piipussa pienetkin epäpuhtaudet haittaavat kuulan matkaa, joten ne tulee pitää erityisen puhtaina. Soveltuvatko ne ollenkaan pelikentillä, jossa hiekka pöllyää ja muta roiskuu? En tiedä. Maruin normimittaisen 5,1 haikapan sisäpiipun pituus on 112 mm. Yleisin päivityspiipun pituus on 113 mm. Nimenomaan tässä kohtaa suosisin hiukan pitempää piippua lähtönopeuden nostamiseksi. Ei liian pitkää, ettei piippu ole liikaa ulkona. Mielestäni 138 milliä on optimi, sillä lähtönopeus pysyy CQP-rajoissa, paitsi ehkä kuumimpina kesäpäivinä, ja valojuovayksikön käyttö on vielä mahdollista. Pitemmillä piipuilla väliin joutuisi iskemään ulkopiipun jatkeen, jotta tracer toimisi. Pitempi piippu on siis tärkein yksittäinen lähtönopeuteen vaikuttava viritysosa. Halvempien ja kalliimpien piippujen välillä on eroja. Pituuden lisäksi vaikuttaa myös sisäpinnan laatu ja viimeistely. Esimerkiksi Armored Worksin aseiden peruspiipun sisälle katsottaessa nähdään, ettei pinta ole täysin sileä. Maruin tai Maple Leafin hoppikammion ilmatiiviyttä voi vähän parantaa hietaisemalla hieman teflonteippiä hoppikumin etuosan ja piipun välille. Teflonteippi on siis sitä rautakaupoista saatavaa, jota käytetään kaikenlaisten liitinkappaleiden tiivistämiseen vesi- ja putkiasennuksissa. Muista laittaa pieni määrä ruuvilukitetta kammion ruuveihin, koska maruin kammio on pehmeää sinkkivalosta, jolloin ruuvien liikakiristäminen voi vaurioittaa kierteitä. Ruuvilukite kannattaa olla miedointa, mitä löytyy. Jo näillä mainituilla osilla saa suurimman osan irti aseen tehosta ja suorituskyvystä. Katsotaan sitten, miten haikapa pärjää näillä. Ja alkuun vakiovehkeen tehotestaus 0,25 gramman kuulilla. Lähtönopeus 90, 1,023 jouleja. Täällä on siis nyt 25 asteen kesälämpötila, ihan perus green gasia. 1,003 jouleja. 0,995 jouleja. 0,973 jouleja. Eli nyt 0,3 gramman kuulat. 1,404 jouleja. 1,405 jouleja. 1,369 jouleja. 1,354 jouleja. No niin, sitten uusi kronotus 0,4 gramman kuulilla, päivitetty ase. $1,394, 1,381, 1,351, 1,351, 1,351. Hyvin tasasta. Sitten 20 metristä. Ei hajoa tältä etäisyydeltä mennä. Ja päivitetyllä Cold Matchillä 20 metrin päästä 0,3 gramman kuulilla törkkejä.
Ja päivitetty ase. 0,4 gramman kuulat ja 20 metrin päästä tölkkiä. Hoppi pienellä. Laitetaan hoppia enemmän. Ja hoppia säilyy isommalle. Vaihdetaan 0,3 gramman kuuliin. Vähän roikkuja, että ei ihan tää oma hoppi kumitessa riitä. Mutta tuulen mukaan lähtevät kuulet vähemmän. Okei, sitten tällä päivitetyllä Cold Matchillä 0,3 gramman kuulat. Mahdottoman pieni tuo kohde. Kokeillaan sitten vielä 0,4 gramman kuulia. Sitten on 0,4 gramman kuulat ja hoppi melkein maksimilla. Onpa enemmän verran. Laitoin tähän kierreadapterin ja valojuovayksikön peittämään pitemmän piipun. Maruin haikapan ulkopiippu on muovia, siinä ei sellaisenaan ole kierteitä adapterille. Sellaisen saa kuitenkin kiinni, kun varovasti jyrsii ulkopiipun sisältä muovia ja sitten superliimaa adapterin kiinni. Viritelmä on kestänyt ihan perus Tracer Unitin painon, mutta jos huolestuttaa, niin joku Nanotracer on kaikista kevyin. Short Stroke Bufferit. TDC-tyyppinen hoppikammio. Tiedossani on tällä hetkellä 6 valmistajaa. Kaukau, Lakapa Customs, Next Speed, TNT, TTI ja Unicorn. Metallinen luisti, käytännössä siis alumiininen, johon kannattaa aina yhdistää jäykempi rekylijousi ja suuttimen palautusjousi. Metallinen ulkopiippu, jossa on kierreadapteri. Tämä video sitten käsitteli Maruin haikapan päivitystä, mutta mites muiden valmistajien haikapa-kloonien päivitys? Suomessa eniten myydyt kloonit lienevät Armorer Works, Worsk ja VE-Tech. Näiden kaikkien luistin sisältöiden saa laitettua Maruin haikapan runkoon, mutta ei päinvastoin. Maruille tehdyt luistit kinnaavat näiden muiden rungossa,
Jos osaat tehdä runkoon eli frameen siistiä viilaustyötä, niin sitten ei toki ole ongelmaa. Kaikista noista saa päivitettyä tärkeimmät marui yhteensopivilla osilla, eli sisäpiippu, hoppikumi, jouset, rekyylijousen kara, guide plug. Armorer Worksissa ja VE:ssä olen käyttänyt sekä Maple Leafin että TTI:n hoppikammiota. Näiden kloonien metalli on melko heikkolaatuista. Worskin ulkopiippu napsahti poikki, kun ase tipahti metrin korkeudesta piippu edellä maahan. Sitten minulla on hajonnut 2 Armorer Worksin varmistinvipua ihan tavallisen kokoamisen yhteydessä. Kloonien etu on se, että ne kuitenkin kestävät suoraan laatikosta kovempaa kaasupainetta kuin marui. Esimerkiksi Armorer Works, Army Armament, KJ2V, Novritz, Worsk, VE. Ne voi kaikki käyttää CO2, joka on korkeapaineisin kaasu. Mutta itse en hiilidioksidilla oikein tykkää ampua. Kiitos katsojille. Tässä videossa nyt oli oma näkemykseni maruin hakapan päivittelystä. Monet varmasti lähestyvät päivittelyä hieman eri tavalla.